Obeesin mitat noin vuodenajalta. Painossa ei muutoksia. Eli 22 maaliskuuta oli 144,7 naupaino ja tänään 144,4. Ja paino on keskittynyt tuohon vatsan seutuville. I'm a metabolic man, that's what I am. Mä oon sentään hauis vasen 52, oikein 49. Pelkkää löysää nahkaa. Mitähän se mahtoi olla silloin, kun se oli voimansa tunnossa. Mutta siis vyötärö 142 on ollut suurimmillaan ja tänä aamuna 137. Onhan mulla koko elämän ajalta tämmöiset mitat ylhäällä. Niistä sitten jossain vaiheessa tehdään niin monenlaista hienoa käyrää ja tutkimusta. Mikään ei ole niin mielenkiintoinen aihe kuin oma itse. Ja sitten painonnosto on rautaa. Katsotaan, mitä se on tapahtunut 2010-2012. Jaha, penkkiäkin on vedetty siinä vähän niin kuin rautaa runnaten hiukan enemmänkin, kunnes olkapää kipeytyi ja nostomuoto jäi vallan kokonaan pois ohjelmistosta siis. Mutta kyllä sentään 2010 maaliskuussa tuossa näkyy olevan 7x100 ja 2x110 ja 30x50 ja 20x60 vastaotteella. Pystypunnerustakin tuli harjoitettua 75 ja 80, 3x70. Niskan takaa työnnössä meni 100 kiloa. Joo, se on ihan metsävä rauta. 5x90. Maasta nosto oli 2010 vielä hyvässä kuosissa. Eli tuossa loppukeväästä sitten, tai mitä sitä suotta häpeämään, 14.6. 200 kiloa vuonna 2010. 4x180, 8x160, 20x120. Ja häkkyykkyä mä olen tehnyt aika paljon. Mutta tätä en ole nyt huomion välillä laittanut noita parhaita sarjoja, ettei viiti lähteä sitten etsimään, mutta enpä yli 100 kiloa juuri ole käsitellyt. Ennätys on sentään yli 200 kiloa. Joo, mutta 2010 oli siis viimeinen, että mä koko kevään kävin salilla. 2011 tässä ei sitä harjoitustuloksia enää olekaan ollenkaan. Ja 2012 sama asia. Eli siinä lähti 2 vuotta elämästä, salielämästä veks. Mutta 2013 sitten tässä kuitenkin paksupehan kanssa salille kirkkain silmin ja otsin, joo, ja penkin vatsaote. Sillä taas sitten 3x100 kiloa, 10x80, 20x60. Pystypunnerus 5x7x50, niskan takaa työtä 80. Se ei enää tahdo pysyä siellä ylhäällä lukittua, kädet ylös. Se on kova nostomuoto, mä olen hirveitä rautoja liikutellut sieltä joskus, kun olkapäät oli vielä ehjät. Maasta nostossa, joo, tälle vuodelle sentään 2x170 tuossa 23.
että jos mä tästä vielä nyt kerkeisin salille, aloittaisin nyt älä sano vittu, se on ruma sana vittu. Vittu haisee pahalle. Niin siis, kauheasti kun näitä tuloksia katselin, tekisi mieli lähteä salille. Mitäs tässä sitten vielä tehty? Sitten on tehty niin Pyhän Hengen temppelin jälleenrakennustyöt. Tästä nyt ilmenee, että ostaa harjoittelua kuitenkin tälle vuodelle kerty seuraavasti, että valtakunnan salilla käytiin siis tuossa helmi-huhtikuussa. Helmi-huhtikuuna ja sitten se taas jäi. Mutta ryhdistäytyin sen verran tuossa tammi-huhtikuussa jonkun verran kannoin tuosta nesteoililta kauppakasseista ruuat kotiin samalla kun käytiin salilla, niin tuli kävelyä sitten, jotka merkkasin tänne päin. Rehellisesti tänne harjoituspäiväkirjaan, koska sitten tuli aina tunti kävelyä ja lisäpainoa tietysti sinne ostokset, että sieltä tuli muun muassa löytyksestä 17 kilon reppu eräänä päivänä 13.6. Siinä oli lohta tarjouksessa muistaakseni. Ja selkähieronassa kävin, että teki hyvää. No niin, siinä oli tämmöinen lyhyt katsaus näihin. Lähtisiköhän sitä salille tosta.